Mitä tulee teatterikouluun, niin sinun kohdallasi Martti Suosalo tulee aina puheeksi jotenkin se, että olet Turkan Joo. oppilaita. Ja Ylen elävästä arkistosta löytyy tämä pätkäkin, missä sinä ja, siinä on Kai Lehtinen ja Mari Rantasilla, Jouko Klemettillä, Jari Pehkonen, jotka olette Turkan opissa mm -hmm. vuonna 1984, pääosassa Jouko Turkkaan tämän tämän Dokkarin nimi, minkälaisia muistoja näistä 80-luvun teatterikouluajoista? Mulle se, mulle se oli niin kuin huumaavaa aikaa, että ei, ei, ei ollut sillä kun mä olin urheilijapoika, niin ei mulle se fyysinen rääkki ollut mikään, mutta henkinen tietenkin, aina jos joutui, joutui tuota, hän oli hyvin tarkka ihmistuntija ja pystyi sanomaan, kokemuksellaan aika paljon ja sano aika suoraan sitten ja kyllähän se suoraan sanominen aina vähän tuntuu jos ja varsinkin jos se usein on totta niin, jos siihen, siihen rääkkiin joutui niin silloin, se oli aika, aika raskasta niin kuin parikymppiselle ihmiselle mutta kyllä, kyllä mä jaksoin sen loppuun asti että ei siinä, kaikille se ei sopinut ollenkaan ja, ja tota, mutta Mä katsoin sitä, mä pystyn aina katsoa vähän niin kuin sivusta, että mä en, Mä en koskaan ottanut häntä mitenkään isähahmoksi tai edes isovelihahmoksi. Hän oli opettaja, jonka oikeus oli olla auktoriteetti ja kertoa omat. Ja niitä sitten toteutettiin sen ajan. Mutta sen jälkeen hän sitä pystyy sitten ottamaan sieltä ne, mitä itse haluaa. Ja ne opit ja sitten jatkamaan sitä, jalostamaan oman tyylinsä. Asenne on rock. Randy Rock